Äijä meni seinään sisään. Oh, Mä laitan ees, niin, no. sit se menee siihen jotenkin. No niin. Ei tosiaan oo niinku. Täällä näin vaan ryypätään vittu pas känniin mennä. Part 2 sauna, eikä kone sekä jaksa pyörittää vain koodit. Toimis siellä. Part 2 sauna, kyllä. Oho, tällä kertaa ei noin mennyt saunaan. Eiku, vittu! Olen täältä väylistä. Tuossa on joku mopo, että täällä varmaan on joku tuntemus. Joo, kyllä siellä joku puhuu. Kyllä siellä joku puhuu. No niin, sitten ei muuta kuin hanaa. Juu, on siellä sisällä 3. Minä olen etuovella. Juu, mä otin Yksi kuoli. hyvä. Mulla oli vaan tosi ikävä 3, mihin mä juoksin. Kaikki 3 kuoli. Toinen jäi. Natsa. Suja ja tommosta, niin ei. Ja ne kutsut oli ne oli sen Joan laittamia. Okei. Yksi toinen admini sanoi mulle, kun mä olin niiden kanssa puhelussa, että se kannattaa poistaa. Ei, kun se oli siinä mun livessä. Se sanoi, että onks Joa jengissä. Mä sanoin, että on. Sitten se sanoi, että joo, se on sellainen, joka invaa. Ja se sanoi, että sillekin oli tullut invi sinne. Joo. Ja otti ykyä. Ja muiskin niinku... Tuli ylös joku. Mä oon portaissa. Joo. Mikä. Mulla jää proppi kiinni takaovella. Oliko sulla ase? Oli sulla ase? On, mä kävin... Siis mitä kaikkea asioita siellä saa ottaa? Mulla jäi saatana... Toimistoon pislaun. Joo, mä heitän Nyt tuli yksi. Se ei oo minä ainakin. Täällä jää frogit kiinni käteen koko ajan. Vitun ärsyttävää. Mulla on niinku vittu... Aseta. Noni. Yksi vihu Piikkailee tossa. pyörii tossa kulmalla. Kuka toi on Juu. tuolla vasemmalla? Joo, on tossa näköjään joku vissiin hengissä vai? Hei, onks toi kukaan meistä? En mä ainakaan hengissä. En mäkään. Mäkään. Ei oo meistä Jaa. kukaan Oi, siellä. ei oo Eli siellä oli meikäläisiä. joku akkeissa vaan. Nyt Ei oo meikäläisiä. Nyt puskee. Ampuu maa. Jää. Hahaha, viku juutalainen, neekari, homo, läski. Anna niin kovaa, ettei se näy logeissa. Juu, mä jäin. Mä oon ihan Tai paska killfish. pelaamaan. Mä oon vitu paska pelaamaan. Tuleeko ne pois sieltä takapihalta? Juu. Toinen on nainen. Au. Helari huusi, että 3K, ottaa siitä ime mun kulliin. Kuittas. Se kuittas. Jää. No. Se oli nopea. Se toki latas, että senkään takia se ei amppunut takas. Jos se olisi rollannut, se olisi kuollut, koska silti rollin jälkeen se olisi ladannut uudelleen. Toinenkin tuli jo servulle takaisin. Ei tällä ketään oo. Mä tuun ylös.
samalla tapaa ulkopuolisena ne 2 sinne alueelle. Noin. No, joku olisi varmaan antanut vittu päivän bännit siitä. Ei, pääsit sellaisella helpolla 8 tunnin bänneillä. Alkoi kyllä vähän vituttamaan siinä joskus 4 aikaa, kun en jaksanut mennä nukkumaan eikä päässyt alueelle. Ihan ymmärrettävää. Blesserilläkään ollut pelaaja ja Infinityllä en ollut enää jengissä eikä mitään muutakaan. Jaha. Avaa juhiti. Noniin. Jos Mitä se sanoo? Avaa Juhi-tiketin. sen mä tein. Avaa Juhi-tiketin, Ei. mä sanon silleen, että Eetuksen sanoi aikoinaan, että ikkunan läpi saa ampua, jos se menee 2. Ja mulla on klippi, että toi on ihan D-synkkää, ettei tossa voi mitään olla. Tuli. Jumala on olemassa. Nyt teleportaa tuohon. Kuka tää aloittaa? Siis ei oikeassakaan elämässä voi tehdä tolleen. Te saa tehdä tolleen. Kurppa kiinni vitu IRL-kortin vetäjä. Siis mä koitin ottaa hienoa roolipelikuvaa itselleni taustakuvaksi tänään. Joo. Johan ampuu, mut Ei, Nyt se IRL-säkään tee noin. Roolipeli siis taustakuva niinku otanhan. 12. Siis teenhän. Vihurykkyjen kanssa toimistolla. Ei. Tuo on kyllä rynkky. Tuo on kyllä rynkky. Onks siellä jo? On. Noniin. Sä vaikka menet mapin päästä toiseen puolustamaan aluetta. No siis saakka nää mennä vaikka, jos sä oot jossain sellaista meesbänkin katolla, saakka nää äänisettää sieltä tallille. Joo, siihen lähimmälle tallille alas. Niin, Ei joo mulla joo. ainakaan kertaakaan sanottu mitään siitä. No meillä oli jouluyhdellä koulu alkoi vittu vasta joskus. Moneltakaan se alkoi. 3-4. Paskaneekeri. Joo hei. Otti ykiä raipaita. Jotaanko mennä? Ja toi otti nykyään. No niin, alkoi meidän paikki nyt. sanomon kuulen. Nää otti nykyään. Nää. Vittu rynkyn, ihan justiin. Joo, no niin. Ja Oi. otti ykyyn. Panu nyt helvettiin tässä, mä otan 1v1 noin. Noin. Pilas mun ilo sua vastaan. Noin. Vittu mulla vittu. Ajan treeni. Hyvä treeni. Jes, kiitos. Niin oli. Joo, vittu mä AD lagaa. No niin, ja nyt ottaa ykyä. Ai juttu. Ottiko ykyyn? Juu, kukkula blogi. Jasse, lähdetäänkö mun siskos komella hakemaan? Tulee vähän vilo varma. Jos sillä on vielä. Vittu kun se Joo, siellä on -6. -6, joo, tulee vähän ehkä Ei vilo. paha. Ei paha. Pitää laittaa pakkasvärkki. Silkelillä, hyi saatana. En edes tiennyt, että se on -6. Tää sisällä on +2. Mä luulin, että siellä on vittu +7. Ei vittu, Jare.
Jonne, laita säkin levä. Jos sun kone kestä. Älä nyt jaksa, että nää lähtee mun perään nää sheriffit. Ja Jasse Hanneksella on muuten vitusti kiekkoja. Hannes. Teekö sekin sun litsus? Joo, mut silloin auto se vois tälleen tuorekin. No jos. Mä pissin just viestiä. Tuleeko 3? Joo. Hotelli. Siis onks Servolla taas joku modaaja? Otat se pysätty paikka. Se on Goatte. Sä et voi jäädä. Jare mä modaan servulla tällä hetkellä. Kannattaa varoa. Jonne! Jalle 3 sekuntia aikaa pistää live päälle. Jonne, se on Goatte. Okei. Kato se. Sit me tehtiin System 3.2 ja poistat se. Okei. Mulla on klippi tästä. Tulet opettaa. Jätkä on vittu. Mulla on klippi tästä mun asetaidoista. Sulla klippi siitä, kun mä sampin. On, nyt.